Joo. No nyt mä luulen, että mä sammutan tää ottakamera. Hyvä. Maisemat. Siinä on oikein hiekkaranta.
Tästä maistuu paljon paremmalta vesikupista. Ihan selvästi. Mutta sen kun juo. Ei se syvä ole. Eikä siellä kiviäkään tossa onkin. Kauheasti kiviäkään tuonne olevan, mutta... Tossa on kivi. Ajattelin, että tässä hyvää kuvausmateriaalia. Tästä mä en tullut, koska tässä on kivi. Siinä on melkoinen pudotus siinä sillassa. Kyllä se tukeva silta. Kyllä ei. Kukka on vielä hukkunut. Ne. Kukka on vielä hukkunut. Ne. Älä tule heti perään. Ei mitään, ei.
Niin.